tämän halusittepa tai ette! Galvatron! Kutsuin kaikki vakuuttavasti taisteluun. Valitettavasti resurssisi eivät täytä riittävän voittoon. Riittää! Mitä tarkoitat? Tämä sota ulottuu meitä suurempiin asioihin. Suuri voima on tulossa, etkä kykene voittamaan sitä yksin. Tässä ei ole mitään järkeä. Tiedän vain, että Sidewaysilla on sormensa pelissä. Ja mitä minikoreihin tulee, todellinen vihollisemme on nimeltään Unicron. Ha! Pelaat vain aikaa, kunnes hävitän sinut pikkupirstaleeksi. En valehtele! Hyvä yritys, Prime! Typerys! En uskonut, että ikinä näkisin tätä päivää, että sinä ryhdyt valehtelemaan! Sitä päivää ei tule, Galvatron! Puhu pelkkää totta! Katso itse! Mitä tapahtuu? Tuo todistaa sen. Tuo voima on niin suuri, että se on voitettavissa ainoastaan yhdistämällä voimamme. Toinen hämäystempu vain. En mene halpaan. Enkö saa mahtumaan tätä paksun kuorirakenteeseesi? Mitä nyt? Suunnitelma alkaa viimeinkin toteutua. Pian meille ei löydy vastusta. Oletko mennyt täysin järjeltäsi, Trust? Se on huono. Eihän tässä ole mitään järkeä. Mitä nyt? Mikä tuo on? Hei, kattokaa! Ne on minikonit! Kattokaa, mä en oo ikinä nähnyt mitään tällaista! No niin! Mahtavaa! Hei, kattokaa, ne imeytyy tohon mustaan aukkoon! Voi ei! Ehkä ne oli matkalla sinne koko ajan. Ja lisää tulee! Valitusosasto on neuvonnan vieressä. Avaruudessa sataa. Kuka tämän tekee? Taistelu 6. Taistelu 6. Joku näyttää pitävän sinusta. Minikonit tekevät tämän. Näetkö, Galvatron? Minikonit yrittävät suojella meitä. Näen aivan selvästi. Kiintoisa juoni, mutta ei mene tähänkään halpaan, Optimus. Kattokaa! Minikonien energia voittaa ton voimakentän. Galvatron, huomio, sir, kuuluuko? Mitä nyt taas? Tämä on outoa. Mikä tahansa tänne hyökkäsikin, se alkaa perääntyä, koska minikonit pakottivat sen pois, sir. En vieläkään usko sinun, Prime. En vähäkään. Miehet, perätykää! Autobotit, takaisin alukseen! En odottanut tätä näin pian. Miksiköhän ne perääntyivät? Ehkä nuo typerät minikonit eivät auttaneet, kun paljastivat yllätysmomentin. Niin kai. No, paras noudattaa suuren päällikön käskyä ja vetäytyä. Te minikonit saatte vielä maksaa. Tulee rumaa jälkeä. Kaverit, se oli hienoa. Siinä taas nähtiin, miten pienet voi voittaa isompansa.
Aivan niin, Red. Ilman minikoneen asiat voisivat olla aivan toisella tolalla. Unicron pelottaa. Unicron tuhoaa. Tuhoaa avaruuden. Mitä te tolla tarkoitatte? Grindor sanoi, että ne suojelee. Tarkoittaako se, että ne hyökkää uudelleen, Optimus? Voisinpa sanoa ei, Red. Mutta minikonit ovat oikeassa. Kyse ei ole enää vain Decepticoneista. Nyt Unicron on liittynyt taisteluun universumista. Kuka välittää jostain Unicronista? Eikö sä tiedä, kuka minä olen? Mutta Galvatron, sir! Entä jos Unicron päättää palata? En voi uskoa, että menit halpaan, Demolisher. Olet typerys. Ei Unicronia olekaan. Se on Autobottien juoni. Kuuntele nyt tarkoin. Deletoi Unicron herneen kokoisista aivoistasi. Keskity tuhoamaan Optimus Prime. Voihan Galvatron. Tee tästä helpompaa kuin osasin kuvitella. Kun Unicronin voimat ovat heränneet, mestarin suunnitelma täyttyy lopullisesti.